No Riviera tuntuu sitten ihan oikea valinta. No kyllähän täällä viihtyy, jos arvostaa komeita miehiä ja kallista champagnea. Miten siellä sujuu? No hei, täällä ei ole kyllä mitään, mistä sun tarvis murehtia. No oli pakko kysyä, kun isä on soittanut monta kertaa. Mä oon ihan varma, että se suunnittelee jotain. Annetaan kuule sen loserin juoni aivan rauhassa. Se ei keksi mitään, mistä mä en selviäis. Hyvä. Mä tiesin, että suhun voi luottaa. Joten nyt mä voinkin lähteä hyvillä mieli altaalle. Hei, nyt lomailet rauhassa. Täällä on kaikki hyvin. Moi. Moi moi. Mitä? Ei nyt. No mitä? No, pitäis hakea Amaran paketti postista. No haeppa. No se on vähän hankalaa, kun tää tuli sun nimellä. Mä tarvin valtakirjaa. Miten sä voit olla noin avuton? Olisit nyt väärentänyt sen. Ei tullu millään mieleen. Sä itse sanoit, että ei tää tuuraus on haittaa sun Amaran hommia mitenkään. No anna tänne nyt se lopuksi. No, se taisikin tää maahantuontibisnes olla vähän työlämpää kuin kuvittelit. Ilmeistä päätellen oot vissiin tilannut punaviiniä, mutta saanutkin omenamehua. Ootpa sä nyt nokkela. Tässä on vaan vähän haasteita. No, eikö sä niitä kaivannut just? Joku on irtisanonut kaikki Vinottaren asiakkaat. Kuka nyt semmoista tekis? No, mulla on siitä aika hyvä aavistus. Soitit Alissalle. Jätä viesti, niin mä soitan sulle. Tai siten. Kamilla tässä. Meillä on Vinottarassa pieni tilanne päällä, mutta mä kyllä hoidan sen. Ja hoidan myös sen tilanteen aiheuttajan. Soita kuitenkin, kun saat tämän viestin. Hei. Hei! Hei! Ootko sä Akinikkinen? Sama mies. Kiitos, että pääsit tulemaan näin nopeasti. No, ei ollut paljon vaihtoehtoja. Vinotar sanoi meidän yhteistyön irti aivan yllättäen. Oho, todella epäammattimaista. Mutta ilmeisesti aika tyypillistä heiltä. No, eihän meillä ole mitään hätää. Mulla on sulle tarjolla erinomainen sopimus. Ymmärsikö mä nyt oikein, että sä oot ihan vasta hiljattain perustanut yrityksen? Yritys on nuori, mutta mulla on itsellä molemmin vuoden kokemus alalta ja mulla on valikoima täynnä laatuviinejä. Ja no, mikä tärkeintä, mun firma ei tee ohareita. Sitä mä kyllä arvostan kovasti. 5% alennus on ihan meidän äärirajoilla. Siihen mä en pysty. No se on sitten teidän tappionne. Ääliö. Tää uusi maahantuoja vie kaikki meidän asiakkaat. Mitä mulle voi käydä jotain tällaista? Niin, joskus se pitänyt vaan keskittyä majatalon pyörittämiseen. No ei ole sulta kysytty. Hei, Kamilla, mitä menee? Sä tuut vielä katumaan tätä. Mistä sä nyt puhut? No sä tiedät varsin hyvin, mistä mä puhun. Hei, voidaanko me jatkaa tätä keskustelua yläkerrassa, kun tuot mulle kohta sinne vähän champagnea. Mun pitää vähän juhlistaa mun uutta viinifirmaa. Tulithan sä. Mutta missä champagnea? Saat lipittää sen samppanis jossain ihan muualla. Tää on Vinottaren toimisto. Sillä yritykselle vaan ei ole yhtään asiakkaita. Kannattaako sun hukata arvokkaita neljöitä sellaiseen yritykseen? Ei oo sun ongelmas. Ei, mutta mä voin maksaa sulle vuokraa toisin kuin Alissa, jolla ei ole varaa edes asua täällä, nyt kun sillä ei ole Vinotarta. No harvoin törmää ihan noin rakastavaan isään.
Alissa ansaitsi sen opetuksen, että mun kanssa ei pelleillä. Ja sunkin kannattaisi vaihtaa mun leiriin. Ehdotatko mulle yhteistyötä? Me hyödyttäisiin siitä molemmat. Tehdään samanlainen soppari kuin Amandalla ja tällä paikalla oli nyt. No on sulla pokkaa. No jää sit tähän uppoavaan laivaan ja huku sen mukana. Ei, kun nyt sä ymmärrät ihan väärin. Mä inhoan sitä, kun liikeasiat sekoitetaan tunteisiin. Ei mulla mitään kiinnostusta räpiköidä tämmösen kuolevan firman kanssa. Eli sä suostut? No niin. Tuon kun sä allekirjoitat, niin Alissalla ei ole tänne enää mitään asiaa. Aika korkea vuokra. No, haluatko nää tilat vai et? Eikä me ollaan sit tasoissa. Kunhan et aiota mulle enää mitään yllätyksiä. Mä tykkään jäädä kakkoseksi. Mun kanssa ollaan aina ensimmäisiä. Parempi ois. Mä en halua pettyä. Enkä mä halua tuottaa pettymystä. Varsinkaan sulla. Thank you.